No niin, nyt sitten seuraa mielenkiintoista jatkoa, että eilenhän puhuin tästä Sisu 2-julkaisusta, joka tuli nyt sitten Levykauppa X eksklusiivisena Slipcover Editionin ja sitten tuli tänne Suomenkin raukoille rajoille sitten ensimmäinen suomalainen 4K Ultra HD-julkaisu ja vielä suomenkielinen slipari. Mahtavaa kulttuurityötä sinne Levykauppa Xään siitä sitten. Niistä me puhuimme eilen, mutta nyt sitten jatketaan tätä unboxausta. Tää oli oma videonsa, mä halusin pitää sen omana videona, mutta nyt tosiaan nämä muut herkkupallerot, mitä hommasin samana päivänä. Ostin tän sitten Huutonetistä tän jos katsoitte videopörssiä siinä yhtenä kohtalokkaana iltana, kun siinä vähän viskiä maistelin ja ostelin vähän filmejä, niin tämän sitten ostin 70, kun huomasin, että vielä tuttu kaveri tuolta Hirvannan suunnasta myy sitä, niin sinne vaan terkkuja sinne, niin tehtiin treffit tohon sitä Stockmannin eteen ja tehtiin rahavaihto-omistaja ja sain tämän tilalle sitten tämän Deadly Spawnin sitten, joka on siis amerikkalainen julkaisu semmoiselta lafkalta kuin Synapse Films, ja tätähän ei ole Suomessa julkaistu koskaan missään muodossa, eli tämähän jotenkin kyseenalaista, tai no ei kyseenalaista, mutta jonkin sortista kulttimainetta on tämä pienen budjetin science fiction elokuva aina nauttinut. Itsehän tähän tulin tietoiseksi tästä elokuvasta silloin, kun oli näitä muistatte nämä Vipco Strong-unkut VHS-kasetit sitten, niin heillä oli tämä Deadly Spawn sitten oli yksi niistä, mutta mulla ei kyllä ollut mun mielestä sitä Vipcon kasettia koskaan, mutta mulla oli se semmoinen hollantilainen Video for Pleasure-kasetti ja kyllä se tuli katsottua monta kertaa, että mä en muista mistä maasta tää on, mutta tää ei tainnut ihan amerikkalainen elokuva olla, että tää on semmoinen sateinen päivä jossain omakotitalon alueella ja sitten semmoinen killi huomaa, että siellä omakotitalon alueella tai omakotitalon kellarissa asuu tämmöisiä Deadly Spawneja, tämmöisiä niin kuin käytännössä isoja niin kuin ammottavia suuaukkoja, jotka on tämmöisiä alien monstereita ja ne järsii sitten ihmisiä, että yhden muijan naama syödään ja mitä kaikkea kammottavaa tässä tapahtuu. En ole nyt katsonut tätä videoa varten, tämä menee mun katsomislistalle siinä sitten, mutta on nähnyt tämän parikin kertaa. Ja mulla taitaa olla se Elite Entertainmentin joku muinainen Blu-ray tästä. Ja tämähän on ollut aina vähän saman paskalla kuvalla kyllä, että se mun mielestä Blu-raykin on ihan just niin kuin joku VHS-rippi. Mä en tiedä yhtään, että minkälainen kuvanlaatu tässä Synapsessa sitten tässä 4K:ssa on, mutta kyllä se jossain vaiheessa sitten saadaan selville sekin sitten, mutta katsotaan nyt ensin minkälainen tämä on. Eli hieno tämmönen pahviboksi tässä on ja Limited Edition Contents, tämä sisältää, tämä on niin kuin se rajoitettu 5000 yksikköön. Ja sitten täällä on 56-sivuinen tämmönen kirjani, täytyy olla vihko. Vihko löytyy, todellakin löytyy vihko. Täällä on kaiken näköistä Deadly Spawn hommaa. Joo, ja siis jos en vielä tätä painottanut, niin tämähän on vähän tämmönen Thingin inspiroima tämmönen halpis kauhuilu. Ootas, lukikos tässä, että miltä vuodelta tämä oli? 83 vuonna. Just niin kuin Thingin jälkeen tullut sitten ja ihan niin kuin harrastelijavoimin tehty elokuva, jos oikein muistan, mutta semmonen vihko siinä on. Lisäksi täällä onkin sitten tämmönen hieno juliste sitten. Tällä lailla. Mun mielestä siinä Hollanti-kasetissa oli tää kuva just siinä kannessa kyllä tää. Joo, odotan kyllä innolla, että pääsen katselemaan Deadly Spawnin uudestaan sitten. Muistaakseni aika viihdyttävä filmi kyllä. Ja mua vähän harmitti se, kato, kun silloinhan tää tuli Synapselta, tuli julki tää, että nyt tulee tää 4K. Ja en sitten painanut liipasinta ja nämä Synapset on siinä mielessä pahamaineisia, että nämä yleensä myy aika nopeasti loppuun. Ja täällä on tämmönen slippi vielä tämmönen. Myi loppuun ja sitten ostanut ja on pari kertaa nähnytkin siellä Huutonetissä, että saakeli nyt olisi kyllä tarjolla se, enkä sit ostanut, mutta nyt sitten yleisön kannustamana ja viskin rohkaisemana sitten painoin liipasinta. 83 vuodelta 81 minuuttia ja tässä lukee, että 4K Ultra HD 1.66 kuvan suhteella ja sitten onko tässä Dolby Visionikin vielä? On Dolby Visioni. Eli tältä se näyttää sisältä. Noin. Ja siellä on Blu-ray-levy ja Ultra HD-levy.
näin ulkomuistissa heittäisin, että näissä synapseissa mun mielestä on ne noin extrat taitaa olla tuttuun tyyliin vaan tuolla Blu-ray-levyllä sitten. Tässä näkyy olemaan sitten vaihtoehtoinen kansi tommonen, että täällä on käännettävä kansi. No joo, kyllä mä otan, tää on varmaan se parempi kansi, että pidetään se nyt sitten, mutta jos se toisaalta, joo, pidetään tää, se on erilainen kuin toi, niin pidetään tää tossa. Ja sitten täällä oli vielä tämmöisiä herkkuja sisällä. Tässä on ensinnäkin Synapse Filmsin 2025 Product Catalog, eli täältähän näkee kaikkea, mitä Synapselta on tarjolla sitten. Voisiko tässä olla kaikki heidän julkaisut sitten kautta aikaa? Joo. Ja sitten oli vielä tämmönen setti näitä tämmöisiä lobbycardseja. Joo, eli tämän tyylisiä. Noin. Ei nyt kaikkea näytetä tässä, mutta kyllä te tajutte näistä parista sitten idean, että tommosia. Mutta semmonen Deadly Spawn, hei, kerrohan sinne kommentteihin, niin ootko nähnyt Deadly Spawn, ootko ikinä edes kuullut tästä, niin kerro se sinne kommentteihin ja kerro ehdot ihmeessä, että onko se tää sama versio hommattu vai onko kenties joku muu versio sitten hommattu. Ja mulla taitaa nyt jäädä sitten se vanha Blu-ray sitten ylimääräiseksi, että kai mä pistän sitten johonkin ehkä arpajaispalkinnoksi tai jotain. Sitten tulee paha, ai. Sama tarina tässä kuin sitten tossa oli Deadly Spawnissa, eli tuli myyntiin Run and Kill, niin tuli myyntiin tuolta Error 444, semmonen tosi marginaalinen pikkulafka, niin en painanut liipasinta, koska mä ajattelin, että mä oon niin kova jätkä, että mulle riittää DVD tästä kategori 3 elokuvasta, mutta ei se riittänyt. Kyllähän semmoinen FOMO iski siinä sitten, ja sanotaan, voi saakeli, että nyt missasin Run and Kill Limited Editionin, mutta samalta kundilta ostin tämän sitten kuin Deadly Spawnin, ja sama hinta, 70, että ei mikään ilmanen kyllä, mutta keräilijän versio, jos olisi uutena Deadly Spawnin tilannut, silloin kun se oli uusi, niin postukuluinen varmasti lähemmäs voisi olla 70 kyllä toi hinta, että sieltä yleensä noi synapset pitää Diabolicilta tilata. Mutta Error 44 toimittaa kyllä ihan USAsta suoraan Suomeenkin, että tää on varmaan uutena semmonen 39. Että nyt maksoi vähän ekstraa, mutta kyllä se on semmoinen se FOMO, niin se satana ei sille mahda mitään. Mutta se on nyt sliparikoveri, eli tästähän tulee se Standard Editionikin kyllä sitten myöhemmin. Niin tämän näköinen se, ja sitten on tässä tämä ja tämä, ja sitten myyjä antoi tämmöisen toisen kansipaperin. Tämä on ilmeisesti joku korvaava kansipaperi. Tässä on korjattu, tai siis tässä on joku virhe tässä, mikä oli erillään. Ja toi on niin kuin semmoinen, missä virhe oli korjattu, mutta näin niin kuin nopeasti katsottuna, niin en mä näe näissä mitään kirjoitusvirhettä kuin näissä kannessa. Että en tiedä mistä on kyse, mutta kai se joskus siitä tulee selville sitten jo. Mutta tämmönen se kansi, ja se on se ihan sama kansi kuin tossa, mutta vaan korjattuna. Yksi Blu-ray-levy, ja lisäksi täällä on sitten tämmönen vihko, tietysti vihko, Run and Kill, joo, malauta. Tää on nimittäin kova setti. Jos en nyt ihan väärin muista, niin Apassi teki tästä joskus pari vuotta sitten kanavalle arvostelua. Eli kyseessä on yksi pahamaineisimmista näistä hongkongilaisesta kategori 3 elokuvista. Eli se tarkoittaa sitä, että se kategori 3 on niin kuin Hongkongin K18 ikäraja. Tämmöisiä tarrojakin täällä vielä oli sitten. Tuiki tarpeellista niin kuin limited edition kama. Mutta tässä elokuvassa tosiaan, tää on vähän niin kuin kummallinen, skitsofreeninen elokuva siinä mielessä. Se on semmoinen vähän niin kuin tragikoominen tarina tästä äijästä, joka huomaa, että hänen vaimonsa pettää sitä siinä ja sitten alkaa ryyppää ja kännipäissään sitten puolivahingossa kännipäissään sitten baarissa tilaa niin kuin tappajat tappaa sen vaimon siinä sitten, palkkamurhaajat. Ja sitten ne palkkamurhaajat, ne tappaa sen vaimo ja se äijä on ihan kusessa, että mitä tapahtui, se ei muista, että se on tehnyt tämmöisen tilauksen. Ja sitten nämä palkkamurhaajat tulee vaatiin, että hei, maksa. Saat meille niin, saat 20 tonnia velkaa vai mitä se maksat? Nyt ala maksaa. Sitten sanoo, hei, en mä tiedä mistä sä edes puhut, että meneekö se nyt poliisille sinne sitten ja asioita tapahtuu. Ja
Sanotaan nyt näin, ei mennä nyt spoilaamaan mitään, mutta tämä viimeinen 15 minuuttia on kyllä semmoinen loppuhuipennus, että kun mä katsoin tätä ekaa kertaa, niin mä olin sillä, että no vittu mä en tajua, että miksi tää on kategori 3 elokuva, mikä tässä nyt on niin shokeeraava ja niin raakaa, mutta mä annan teille semmoisen ilon sitten, jos te päätätte itse etsiä tämän jostain, muuten se DVD taitaa olla sitten ylimääräinen tossa, niin kun katsotte, niin mä annan teille sen löytämisen riemun siitä, että mitä siinä lopussa tapahtuu. Ja kyllä kun mä näin sen lopun, niin mä olin sitä huhhuti huijaa. Ymmärrän kyllä hyvin, että miksi tämä on yksi pahamaineisimmista kategori 3 klassikoista. Ja se on paljon sanottu se. Nimittäin kategori 3 elokuvia on muun muassa toi Story of Ricky ja sitten toi Ebola-syndrome ja mitäs muuta siinä on. Mikä se oli se, missä poliisit selvitti sitä sarjamurhaa? Vitsi, nyt on muistikatkos, mutta siinä oli toi Danny Lee on siinä se poliisi ja voi saakeli, nyt unohdan se. Kirjoittakaa siihen kommenttiin, se oli se raaka sarjamurhaaja juttu siinä sitten, missä oli niitä hassuja poliiseja, joka hassusti kiduttaa ihmisiä. No joo. Mutta semmonen kategoria 3 elokuvaa, pistähän kommenttia taas kerran, jos oot nähnyt ja kiinnostaako nähdä ja kiinnostaako kenties joku toinenkin video tästä aiheesta kuulla. Mutta nyt sitten video-osastolle, eli VHS-ostoja mitä on ollut. Tää nyt itse asiassa ei ole VHS, mutta tämän ostin Huutonetistä. Koska tämä vaikutti helvetin hauskalta. Tämä on Electric Blue Special. Eli tiedätte ne Electric Blue, Suomessakin julkaistiin niitä Electric Blue. Niitä ei ole tämmöisiä englantilaisia, tämmöisiä vähän niin kuin Playboy-tyylisiä seksuaalisia videoita, tiedätkö, niin kuin. En mä ole yhtäkään niistä kattonut, mutta tää oli semmonen kasetti, mitä mun mielestä Suomessa ei ole julkaistu, eli Sex Maniacs Guide to the USA. Eli tää on jonkin sortin dokumentti sitten kaikista jostain USA:n jostain seksihommista sitten, että sieltä seksklubeja, joku seksikäs autopesula ja mitä kaikkea tässä. New Yorkin Sex and Swapping Emporium in the Elegant Sexual Freedom at its most luxurious. Total Woman Program, erotic dressing, pleasures of vibrators and oral sex are taught in this unique clinic. Olin niin saakelin innoissani, että siis tää on V2000, eli jos ei joku tiedä, niin V2000 on tämmönen erilainen videokasetti, Philipsin järjestelmä, niin tää on kaksipuoleinen VHS-kasetti. Tää on vähän niin kuin tämmönen iso C-kasetti sitten, mutta näähän on kaksipuoleisia. Ja mulla on se V2000-nauhuri, mutta ei saakeli, se taisi mennä mulla rikki sitten, että joku sähkövika, ja se on kyllä niin kuin yleensä näille V2-tonnisille nauhurille, mikä on erittäin pahamaineisia siitä, että ne menee helposti paskaksi. Ja nääkin on yli 40 vuotta vanhoja laitteita, ja kun tämmöinen sähkövika tulee, niin se on niinku yleensä semmoinen kiss of death semmoiselle laitteelle. Mutta ehkä tarvii joskus koittaa korjata sitä, koska olenhan ihme mies Ville Lähde, joka pystyy korjaamaan mitä tahansa, jotta voi katsella sitten Sex Maniacs Guide to the USA. US of A. Onko siellä Boratti jo antamassa? Olispa, toivottavasti. Mutta sitten vielä loppuhuipennuksesi Huutonetistä saapunut. Ui, VHS-pottia. Tämähän on tutulta myyjältä sieltä Turun suunnasta sitten. Niin katsotaan mitä tässä Puuman kenkälaatikossa. Mitähän siinä muuten on, aina kun täältä samalta kaverilta tilaa, niin se on aina Puuma lenkkarilaatikossa. Että onkohan niin kova lenkki harrasta, että se aina ostaa uusia lenkkareita, vai onko kenties näitä tyhjiä laatikoita saatu jostain? Jaha, 7 päivää. 2025 vuoden heinäkuun numero, 47 numero. Vauva lakkasi hengittämästä. Opiskelee tantraa Iida Ketolo. Törkeitä puheita Sofiasta. Rillimiljonäärin erosoppa. Ui, tämän minä ostin. Kyllä se oli tämän arvoinen, eli 120 € kyllä, että tää oli se. Ei vaiska. Ei ollut se, vaan se oli pehmusteena sitten. Nythän tulee tätä oikeita tavaraa sieltä sitten. Täällä on 2 VHS kyllä. Ja molemmat mä näistä ostin silloin, kun
samalla kohtalokkaalla videopörssi kerralla, kun tää tuli tilattua, niin vähän siinä viskin kannustamana ja katsojien kannustamana. Mutta nyt kattokaa, nyt on kunnon molokanne. Oi että. Candy Goes to Hollywood, eli videorama, eli tää on joku adult-systeemi, finsk teksti. Nyt on kyllä niin kunnon molokan. Videorama, niin eikös tää videorama ollut just tämmönen vähän niinku aikuisviidelafka sitten, että tää on ihan oikein kunnon VHS siinä sieltä sisältä. Ja sitten täällä on joku tämmönen käyttöohje, videorama guarantee. Jaa, mä luulin, että tää oli Kalsor-video, mutta niin, okei, Masterclass Erotic Video. Niin, tässähän oli siinä kuvausteksti, että kyllä tässä niin kuin näkyy kaiken näköistä, mutta ei tämä mikään hardcore-elokuva ole kyllä, mutta täytyy kyllä sanoa, että hienot kannat. Ja oliko tämä nyt sitten 20 vai mitä sitten oli kyllä? Tosiaan mä jotenkin sain päähän, että tämä olisi ollut Kalsor-video, mutta tämä olikin videorama sitten. No, ei se mitään. Tämmönen tuli hommattua siitä. Candy Goes. Ei tämä nyt pitäisi olla mikään YouTube-sensuuri ja kiusaava versio. Sitten vielä yksi kasetti täältä, ja täällä on muuten DVDkin, sitten Candy Goes to Hollywood, eli rippi tosta. Vielä yksi, eli Auditions, erotiikka-elokuva, piilokamera. Piilokamera käsittelee yllättävää aihetta. Piilokamera on häkellyttävän erottinen elokuva tavallisista ihmisistä, jotka elokuvan pääosan toivossa antavat tunteidensa hallita käyttäytymistään, täysin epätietoisena siinä, että kaikki heidän reaktionsa kuvataan piilokameralla. Elokuvaohjaajan toivomalla tavalla yksinäiset sekä parit selvittelevät salaisimpia toiveitaan vilpittömän rohkeasti. Piilokamera on seksikkäin, hupaisa ja uskomattoman kiihoittava elokuva. Vain toista samanlaista ei ole tehty. Vain videolta. Espoon Videovision, ja tää on kyllä aika harvinainen Espoon Videovision. Mä en edes ollut ikinä kuullut tämmöisestä, mutta sanotaan näitä harvinainen, mutta ei haluttu, mutta tämmönen videopörssiäijä sitten innostui tilaamaan. Siinä olis tää 70 nyt sitten, että ei kun 80 sitten tämmönen keräilyharvinaisuus, mutta tämähän on kyllä niin. Oliko tämä se Charles Bandin, eli tiedätte sen Full Moon Entertainmentin, niin sen keulakuvan ensimmäisiä, näitä ennen Full Moonia tehtyjä viritelmiä, ja oliko tässä sillä, että taisi olla Linnea Quigleykin oli siinä sitten, että kyllä mä tämän katson, ihan varmasti jonain päivänä mä katselen tämän Auditions, jossa sanotaan, että eroottisten seksileikkien paljastajana Espoon OV Videovision, kyllä. Joo, no niin, tämmöiset herkkupallerot siinä sitten Sisun vanavedessä siinä. Jos et katsonut vielä Sisu-videoa, niin katohan se sitten. Niin tää oli tämmönen tuplavideo sitten tähän helmikuun puoleen väliin sitten. Niin toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja toivottavasti tykkäsitte Sisu 2 videosta. Ja jos tuli mitään kommentoitavaa, kysyttävää tämmöisiä, niin ainahan saa kommentoida. Muistakaa painaa tykkää ja tilata kanava. Meidän näitä riittää tämän tyylisiä videoita sitten. Ja nyt mä taidan mennä katsomaan jotain vaikkapa Deadly Spawnia sitten. Se on moro.